lasku alkaa ihan kohta. Seuraa minua, niin näytä missä se on. Toisen vuoden oppilas, minulla ei ole aikaa puhua tokaluokkalaisille. Minulla on kohta Kalkaroksen taikajuomatunti. Ei yhtään huvittaisi. Anteeksi. Ihan vain meidän kesken. En olisi niinkään varma, että Lockhart on tehnyt kaikkea, mistä kirjoittaa. Hei, oletko kiinnostunut? Minulla ei ole nyt aikaa jutella. Vuoro sai minut kiinni käytävästä viime yönä ja sain jälkiistuntoa. Taisin syödä liikaa Perttiä Pottin rakeita. Milloinkahan tupapisteet lasketaan ensimmäisen kerran? Minulla on kohta Kalkaroksen taikajuomatunti. Ei yhtään huvittaisi. Hei! Ajotaidossasi ei ole valittamista, mutta pysäköinnissä olisi parantamisen varaa. Varo vähän! Hei! Onko sinulla tosiaan Feeniksin sulka taikasauvassasi? Anteeksi vain! Anteeksi nyt vain. Tuskin maltan odottaa, että pääsen raehuoneeseen. Minun on ansaittava enemmän pisteitä puuskuttiin. Valitaan, mutta varastani ovat tyhjentyneet. Sinun on tultava myöhemmin uudestaan. Valitettavasti myin kaiken loppuun hetki sitten. Hei, oletko kiinnostunut tekemään vaihtokauppoja? Ole kiltti, äläkä sytytä tulitikkuja! Ei, ei, ei! Osoittakaa sauvalla vasemmalle, ei oikealle! Herra Potter, miksi häiritset oppituntia? Anteeksi, professori McGarmiva. Olen tainnut eksyä. Suosittelen, että eksyt jonnekin muualle tuntini aikana. Vähennän tupapisteitä, jos ryntäät vielä luokkaani kesken opetuksen. Mihin me jäimmekään? Siitä Ford Angliasta. Ei, taikalaitteet kiinnostavat minua tosi paljon. Tuo maalaus on melkein yhtä selvä kuin professori Lockhart. Tuo maalaus on lumoava, kirjaimellisesti. Kerro minulle siitä Ford Angliasta. Ei, taikalaitteet kiinnostavat minua tosi paljon. Tuo maalaus. Voisin vannoa, että se tuijottaa minua. Ihan hienoja maalauksia, mutta tykkään enemmän abstraktista taiteesta. Tässä on pimeyden voimilta suojautumisen luokka.
Kumoitus! Kumoitus! Miksiköhän tämä ovi on lukossa? No, ei voi mitään. Haisee pahalta. Aattelen, miltä possuista tuntuu. Mä karmiva pitää kyllä tiukkaa kuria. Silloin sydän painaltaa.
Jos ette enää sattuisi muistamaan nimeäni, niin minä olen Albus Dumbledore, Tylypahkan rehtori. Tervetuloa lukuvuoden ensimmäiseen viikoittaiseen tupapisteiden laskutilaisuuteen. Eniten pisteitä kerännyt tupa pääsee käymään palkintohuoneessa. Miten kauan huoneessa saa viipyä, riippuu siitä, kuinka paljon tupa johtaa toisena olevaa tupaa. Katsotaanpa, miltä pistetilanne näyttää. Rohkelikko näyttää olevan johdossa. Joku teistä pääsee nyt palkintohuoneeseen. Onnea matkaan! Ja muista, että rakeiden keräämiseen on vain vähän aikaa. Siinähän sinä olet. Onpa hyvä, että löysin sinut. Hei, Wood! Nyt on huispaustreenien aika, Harry. Muut joukkueet eivät ole vielä aloittaneet harjoittelua, joten saamme hyvän etumatkan. Mutta en ole vielä syönyt lounasta. Voit syödä myöhemmin. Seuraa minua huispauskentälle. Meillä on Tylypahkan parhaat hinnat. Hei Harry, haluatko tehdä vaihtokauppoja? Me ostamme isoja eriä ja voimme siksi myydä halvalla. Kuuntelehan nyt Harry. Tänä vuonna me voitamme huispauspokaalin harjoittelemalla kovemmin kuin koskaan ennen. Ensin pieni kertaus siitä, mitä opimme viime vuonna. Punaista palloa sanotaan kaadoksi, ja kolmen jahtajan on saatavasi johonkin pitäjän takana olevista maaleista. Mutta sinun ei tarvitse huolehtia siitä. Muista varoa kahta ryhmää. Jos ne osuvat sinua, se tekee kipeää ja vauhtisi hidasta. Etsi
Siellä tärkein tehtäväsi on napata kultasien pienen vastustajan etsiä. Koska olet ollut lomalla koko kesän, aloitetaan ihan perusasioista. Heitän siepin ilmaan ja haluan, että otat sen kiinni. Voit napata siepin kiinni, kun kätesi kurottuu sitä kohti. Voit ohjata luutaa vasemmalle, oikealle, ylös ja alas nuolinäppäimistä. Jos ryhmä osuu sinua, toinen etsijä työntää sinua tai törmäät johonkin, vauhtisi hidastuu ja sieppi karkaa kauemmas. Lähestyt sieppiä automaattisesti. Nappaa sieppi painamalla nyt toimintanäppäintä. Nyt kun koko rohkelikon joukkoja on täällä, otetaan yksi harjoitusottelu huispausta. Muista vältellä ryhmiä ja toista etsijää. Yksi rohkelikosta saa esittää vihollisen etsijää. Älä huolehdi, he eivät ota liian tosissaan. Olet selvästi kunnossa, Potter, joten meillä on hyvä mahdollisuus voittaa pokaali tänä vuonna. Etkö ole vielä valmis, Harry? Älä katso, mutta tuolta tulee luihuisen joukkue. Ei ole totta! Minä varasin kentän meille! Hei! Meillä on uudet luudat! Ja ne näyttävät ihan... Ja ne ovat! Nimbus 2001! Tiedän. Ilmeisesti Lucius Malfoy teki anteliaan lahjoituksen. Mitä pidät uusista luudistamme, Weasley? Mitä sinä täällä teet, Malfoy? Etkö tiennyt, että olen luihuisen uusi etsijä? Ehkä rohkelikollakin on jonain päivänä varaa uusiin luutiin. No, ainakaan kukaan rohkelikoista ei ostanut tietään joukkueeseen. Kaikki ovat joukkueessa yksin oman lahjakkuutensa ansiosta. Kukaan ei kysynyt sinulta senkin saastainen kuraverinen. Tuosta hyvästä saat maksaa, Malfoy. No, ainakin minulla oli varaa siihen. Toisin kuin sinulla, Weasley. Anna Ollaron, eihän ole sen arvoinen. Kuraverinen. Ilkeä haukkumanimi velhoille, joilla on ei-taikavanhemmat. Kurasta puheen ollen, lokakuu saapui synkeänä tylypahkaan ja levitti huurteisen sohjopeitteen linnaan ja sen ympäristöön. Mutta myös toisenlainen synkeys oli saapumassa tylypahkaan. Seuraavaksi meillä on professori Kalkaroksen taikajuomatunti. Sieltä ei kannata myöhästyä. Tiedät kyllä Kalkaroksen. Tunti pidetään tyrmissä. Seuraa minua.